Olen Ulla Rahola, arkkitehti ja pääsuunnittelijana toiminut tässä Kempeleen vanhan kirkon restauroivassa korjauksessa keväästä 2018. Tämä on mulle sellainen vähän poikkeuksellinen kohde, että en ole alusta lähtien ollut tässä mukana. Minua ennen tässä on ollut toinen pääsuunnittelija, joka jäi eläkkeelle, ja tulin vähän niin kuin liikkuvaan junaan mukaan. Tässä on monta suunnittelijaa mukana. On ollut valaistussuunnittelija, sähkösuunnittelija, LVI-suunnittelija, automaatiosuunnittelija ja niin edespäin. Täällähän on tehty isoja muutoksia, jotka ei ehkä nyt tässä sisätilan ollessa niin kuin loppusuoralla oikeastaan näy, mutta esimerkiksi tässä on kaikki lattiat nostettu ylös, lattian alla on tehty paljon töitä, lämmitysjärjestelmä on muutettu. Tämä on ollut kylmäkirkko yli 300 vuotta ja 1950-luvulla tähän on tehty ilmalämmityssysteemi, johon on tehty matkan varrella muutoksia, mutta nyt päätettiin sitten siirtyä tällaiseen nestekäyttöiseen patterilämmitykseen. Patterit laitettiin tuonne penkkien alle. Kaikki penkit, jotka on myöskin 1950-luvulla suunniteltu ja kaikki ne on ollut pois täältä ja ne on korjattu. Niissä oli paljon halkeamia noissa koristeellisissa peileissä niiden ympäristössä ja artesaaniporukoineen on erittäin huolella kunnostanut ne, mutta kaikki ne on vaatinut siis sen suunnitelman ja päätöksen, mitä tehdään. Ja täällä Kempeleessä on ollut ilo työskennellä siis näiden toteuttajien kanssa yhdessä ja miettiä näitä ratkaisuja. Minä olen Anneli Salo ja Kempeleen seurakunnan talousjohtaja ja olen tässä meidän Kirkonmäen hankkeessa seurakunnan hankevastaavana. Mulle kuuluu tähän mun tehtäväkuvaan talousjohtamisen lisäksi myöskin kiinteistöjohtaminen ja sitä kautta olen mukana tässä hankkeessa niin kuin vastuuviranhaltijana. Meillä oli tavoitteena se, että tämä kirkkohan täyttää tänä vuonna 330 vuotta ja meillä oli isona tavoitteena silloin 2016, että me saisimme tuleville sukupolville säilyttää tämän kirkon sellaisena kuin se on säilynyt tähänkin asti. Eli kaikki nämä rakenteet, maalaukset ja että seurakuntalaiset ja kuntalaiset pystyisivät tätä kirkkoa sitten kesäaikana käyttämään. Konservaattorit ovat konservoineet hirsimaalaukset, mitkä meillä kirkossa on. Eli meillä on tässä kirkossa useampi maalaus, jotka on toteuttaneet maalarit Mikael Toppelius ja Emanuel Granberg. Me pidämme Kirkonmäen hanketta erittäin tärkeänä projektina niin kuin tuleville sukupolville ja meidän seurakuntalaisille. Ja rahoitushan tässä projektissa on sillä tavalla, kun tämän kokonaiskustannusarvio on lähes 5 miljoonaa euroa tämän koko hankkeen. Siihen kuuluu tämä vanhan kirkon restauroiva peruskorjaus, Kellotapollin vastaava ja sitten meillä koko tämän alueen peruskorjaustyöt. Minä olen restaurointimestari Timo Hammar Kempeleestä ja mukana tässä hankkeessa oman yrityksen kautta ja sitten myös restaurointimestarin roolissa jo sieltä alkuvaiheen tutkimuksista ja rakenneavauksista lähtien. Hankkeen aikana niin varmaankin meidän rooli on ollut niin näiden restaurointitöiden toteuttaminen. Että tässä hankkeessahan on mukana monta yritystä ja monenlaista osa-aluetta, mutta meidän rooli on ehkä keskeisimmin ollut tämä restaurointitöiden toteutus. Isommassa kuvassa me on oltu nyt tutkimassa tätä rakennusta, että missä kunnossa se on nyt 2020-luvulla, niin tämän 50-luvulla toteutetun aikaisemman korjauksen jälkeen. Ja siinä me on nyt sitten tarkasteltu näitä silloin tehtyjä ratkaisuja ja todettu niiden onnistumisia ja puutteita ja pyritty sitten sitä kautta restaurointiperiaatteita ja toimintatapoja noudattaen löytämään semmoisia tämänkaltaiseen hienoon arvorakennukseen sopivia korjausratkaisuja, jotka toteuttaa semmoista kestävän korjaamisen ja kestävän rakentamisen periaatetta sillä tavalla, että se ei ole ristiriidassa tämän alkuperäisen rakentamistavan kanssa. Käsityö täällä käytännössä tarkoittaa sitä, että ne korjaukset, mitkä tehdään käsityömenetelmillä, niin tarkoittaa myös sitä, että siltä osin me säästetään vanhaa materiaalia ja säästetään alkuperäisiä ratkaisuja ja vältetään uusimista. Aina kun uusitaan jotakin, niin me myös menetetään osa sitä vanhaa. Työn toteutuksen kannaltahan tämä tarkoittaa sitä, että sitä pystyy tekemään vain siihen koulutetut työntekijät. Meillähän nyt on sillä tavalla
onnellinen asema ollut, että Pohjois-Suomessa on ollut osaavaa restaurointialan koulutusta, jonka kautta suurin osa meidän työntekijöistä on tullut. Että niin kuin tavallaan meidän työntekijöillä on restaurointialan artesaanikoulutusta, on suoritettu erilaisia ammatti- ja erikoisammattitutkintoja, ja jos ajatellaan tähän työhön osallistuvaa henkilöstöä, niin siinä on semmoinen 20 vuoden koulutushistoria näillä ihmisillä, jotka on niin eri vaiheissa käyneet näitä koulutuksia ja sitten olleet mukana eri työtehtävissä. Sillä tavalla niin tämä Kempeleessä toteutettu korjaus on ollut onnellisessa asemassa. Meillä on tässä ollut sitä tarvittavaa osaamista ja henkilöstöä.